Moikka! Kesän herkut ja drinksut löydät tietysti Koskikeskuksen monilta terasseilta, joista yhtenä tämä Jackie Brownin jopa 600 asiakaspaikan ihana terassi, josta voit ihastella Tammerkosken suvantoa. Täältä löytyy lisäksi uusi herkullinen menu. Ai että, nyt tuoksuu hyvälle. Tämäkin Beef Manchego Burger on tehty suomalaisesta piivikarjan lihasta ja Manchego juusto tulee Espanjasta ja on kypsytettyä lampaanmaitojuustoa ja koko herkullisuus tehty Josper puuhiiligrillissä. Jos haluat voittaa 2 pääruokaa Jackie Browniin, niin kannattaa osallistua arvontaan. Kommentoi tämän videon alle Koskikeskuksen Facebook-sivulla, kenen kanssa tulisit tänne syömään ja voit voittaa nuo annokset. Arvonta suoritetaan 27. Nyt herkuttelemaan. Moi moi!